Terve internet! Mukava kun tulit kanavalle. Tänään minulla on jotain todella kuumaa, tai pitäisikö sanoa lämmittävää esiteltävänä. Kyseessä on Moskomoton Ectotherm Insulated Heated Jacket, eli lämmitettävä takki, joka on suunniteltu erityisesti moottoripyöräilijöille. Moskomoto on tunnettu laadukkaista seikkailumoottoripyörävarusteistaan ja tämä Ectotherm takki ei ole poikkeus. Takissa on huipputeknologiaa ja samalla se on kuitenkin käytännöllinen ja tyylikäs. Lisäksi se saa, ainakin minulla, vähentämään reissuille mukaan otettavaa tavaramäärää. Miten? Se selviää myöhemmin. Takki on kohtuullisen kallis, mutta itse ainakin odotan sen kestävän vuosia. Olen pyrkinyt ainakin tärkeimmät varusteet hankkimaan laadukkaampina ja usein ei ole tarvinnutkaan pettyä. Olen siis tutustunut tähän vaatteeseen vain netistä saatavan tiedon kautta. Valmistajalla on hyvin kattavat tiedot koko taulukkoa myöten. Ja netin syövereistä löytyy useampi video ja kirjoitus tästä takista. Olen havainnut Moskomoton olevan luotettava valmistaja, joka pyrkii tuotteessaan korkeaan laatuun ja käytettävyyteen. Ymmärtääkseni koko firman henkilöstö on enemmän tai vähemmän moottoripyöräilijöitä, joten sen voi kuvitella lisäävän asiantuntemusta ainakin käyttäjänäkökulmasta. Aloitetaan avaamalla Moskomotolta ostamani paketti, jossa takin pitäisi olla. Olen ostanut tämän omilla rahoillani. Tämä video ei siis ole sponsoroitu millään tavalla. No niin, hyvin pakattu tänne näin. Ensimmäisenä on kuitti siitä, että mitä on tullut ostettua. Sitten on mainosmateriaalia. Tough Gear Hard Travel. Hienoa. Ja hei, aivan mahtavan näköinen tarra-arkki. Tää on kyllä upea. Mä näytän joskus tuon mun tarrakokoelman teille sitten. Ja sitten on muovipussiin pakattu takki. Koska tässä takissa on sähkölämmitysjärjestelmä, niin sehän pitää sisällään kaapeloinnin. Eli avataanpa tämä kaapelipussi ensiksi. Ja tässä on hienosti maininta, että jos aiot asentaa tämän näin, niin kytket tämä punainen positiiviseen akun napaan ja musta negatiiviseen akun napaan. Ja tietenkin oikeaoppisen moottoripyörävarusteen, joka kytketään sähköihin, niin sen mukaisesti tässä on myöskin sulake, kyllä. Se on 5 ampeerin sulake. Tähän ei todellakaan kannata isompaa sulaketta laittaa, koska tämän valmistaja todennut, että tämä 5 ampeerin sulake riittää tämän takin toimintaan. Sitten on johto, koaksiaalikaapeli, kohtuullisen pitkä, riittää varmaan useimpien moottoripyörien akusta siihen sopivalle etäisyydelle. Sitten on itse takki. Heti ensimmäisenä tässä paistaa tämä Moskomoton logo, joka on sisilisko ymmärtääkseni. Se on ihan mukava ja semmoinen originaali tuotemerkki tai logo tälle firmalle ja sen tuotteille. Päätin ottaa tällaisen tiilenvärisen tai miksikä tätä nyt sanotaankaan, terrakotta. Tämä on ehkä vähän mukavamman värinen kuin se toinen vaihtoehto, joka oli vähän sellainen harmaahko. Avataan tämä takki tähän näin ja katsellaan hieman. Laitan sen kohta päälle kyllä sitten, älkää hätälkö. Tässä on pitkä vetoketju, kaulus, joka ei tule liian korkealle, mikä on hyvä asia, koska ajotakin kaulus on yleensä vähän korkeampi ja tämä jää sitten siihen alle. Vetoketju aukeaa näppärästi ja tällä sisäpuolella ei ole mitään erikoista. Tämän sisäkankaan, joka on tämmöistä vähän liukuvaa kangasta, niin sen alta tuntuu tämä sähköjohtojen vieminen tänne eri paikkoihin, mutta tässähän tätä lämmitystä ei ole toteutettu perinteisesti sähkökaapeleilla. Tässä on yhteensä 6 kappaletta tämmöisiä isohkoja hiilikuituisia lämmityselementtejä. Tässä on tämä rinnan puolen lämmityselementti. Samanlainen löytyy toiselta puolelta. Sitten selässä on iso lämmityselementti ja sitten täällä kaulaosuudessa. Tässä takissa on taskuja 3 kappaletta. Eli iso tasku täällä sivussa, toinen iso tasku täällä ja toinen näistä oli käännettävissä sitten
pussiksi jollakin menetelmällä, joten tämän takin voi tunkea sinne pussiin sitten. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Lisäksi tässä edessä on rintatasku, joka valitettavan monella valmistajalla jää liian pieneksi, että siellä voisi pitää kännykkää tai muuta mitään merkittävää. Mutta tämä tuntuu aika isolta. Tänne menee koko käsi sisälle ja puhelin mahtuu siihen hyvin. Hihansuissa tässä on tämmöiset joustavat peukaloaukot, jos haluaa, että tämä takki vedetään niin pitkälle, että se tulee tänne käden päälle ja peukalo jää tuosta välistä. Varsinainen takin erikoisominaisuus löytyy täältä sisäpuolelta, eli tämä on siis vasemmalla puolella tuossa vetoketjun vieressä tämmöinen pieni taskun tyyppinen, jonka voi avata. Ja tästä tämä läppä kääntyy sitten tämmöiseksi tuohon reiden päälle tulevaksi ohjausyksiköksi, jossa tästä napista painamalla saa säädettyä 3 eri lämpötila-asetusta tai sitten kokonaan pois päältä. Ja kun tuo äskeinen sähköjohto oli tuossa, niin tästä löytyy se vastakappale. Sen voi näppärästi kääriä. Tämä on 3,40 senttiä pitkä ja sen voi näppärästi kääriä sitten tähän takin sisäpuolelle, kun tätä ei käytä ajotakkina. Kangas tuntuu olevan mukavaa, pehmeää kangasta päältä päin ja kuitenkin sellaista, että tämän voi helposti jättää sinne välitakiksi ja päälle tulee sitten varsinainen ajotakki, jossa on suojat ja kaikki muu tärkeä sateenkestävyys. Tässä on tehty DWR, eli se veden hylkimiskäsittely tähän pintaan, ja tämän voi itsekin käsitellä varmaan, jos esimerkiksi tätä pitää päällä illalla sitten majoituksessa. Ja saattaa sataa vettä, niin tämä pitää vähän vesisadetta siinä. No niin, laitetaan tämä takki päälle. No niin, tämä vaikuttaa tosi hyvältä takilta. Tässä on peukaloaukot, niin kuin sanoin tuossa. Taskuja löytyy joka lähtöön. Hyvät sivutaskut, isot taskut, tänne mahtuu tavaraa. Tämä ei ole kuitenkaan ihan älyttömän löysä, mikä on eduksi tälle lämmitysasialle tässä. Ja tuntuu sopivan päälle ja on kyllä ihan hienon näköinen. Mutta lähdetään käymään läpi tätä takkiasiaa vähän tarkemmin, eli pikkasen historiaa. Mulla on ollut tämmöisiä lämmitettäviä varusteita jo vaikka kuinka pitkän aikaa. Tässä on sähkölämmitettävät hansikkaat. Sitten on sähkölämmitettävät sukat. Ja viimeiseksi tässä on tällainen sähkölämmitettävä takki, jonka valmistaja on Powerled. Tämä takki on ollut mulla matkoilla useita vuosia ja tämä on kestänyt tosi hyvin. Tämä periaate tälle takille on ihan sama kuin tässä Ectotherm-takissakin, että tämä tulee moottoripyörän sähköihin, mutta tämän toteutustapa on pikkasen erilainen. Tässä on käytetty tämmöisiä lämpeneviä kaapeleita täällä takin sisällä vuoren välissä. Ja tässä on lisäksi tämmöinen kauko-ohjain, jonka voi laittaa sitten vaikka tuohon moottoripyörän ohjaustankoon ja siitä voi säätää sitten sitä lämpötilaa. Tämän takin kangasmateriaali on synteettinen. Tässä ei ole mitään lämpökerroksia välissä. Tässä on pari kerrosta, on sisäkerros ja sitten tuo ulkokerros. Ja tämä ulkopinta on ehkä tämmöistä hieman kumimaista ainetta. Ja tämä takki ei koskaan ole ollut mikään monikäyttöinen takki, ei mikään hirveä suosikki mulla ainakaan. Ja koska tämä takki on oikeastaan vaan siihen moottoripyörällä ajamiseen hyvä, kun tämä on välitakkina siellä ajotakin alla, niin olen ottanut useasti mukaan sitten tällaisen kevyt untuva takin tähän. Ja tämä kevyt untuva takkihan toimii ihan hyvin tiettyihin lämpötiloihin asti. Ja tämä on kohtuullisen hyvä sikäli, että tämä pakkautuu pieneen tilaan ja on ihan asiallinen. Tätä voi käyttää vaikka kaupunkitakkina tai sitten kun ollaan leirissä tai muuta. Niin,
Tämän takin pitäisi korvata nuo 2 äsken esittelemääni takkia sillä tavalla, että tämän ominaisuudet on suurin piirtein samanlaiset kuin tuon kevytuntuva takin, eli tässä on itsessään jo eristekerros ja sitten toisaalta niin kun tämä on sähkölämmitteinen takki, niin tämä korvaa tuon vanhemman, raskaamman ja vähän epäkäytännöllisemmän takin. Mutta katsotaan pikkasen näitä ominaisuuksia. Eli valmistajan mukaan tässä takissa on 6 kappaletta joustavia hiilikuituisia lämmityspaneeleita. Ne löytyy näistä strategisista kohdista täältä kauluksesta ja käsivarsista, rinnasta ja takaa. Tämä takki toimii tosiaan 12 voltin sähköllä ja kuluttaa 42 wattia maksimiteholla. Verrattuna tuohon aikaisemmin esittelemääni Powerletin takkiin, joka on 120 wattia, niin tämä käy paljon paremmin pienempien moottoripyörien, pienempien latureiden tehoon tämä takki, koska tämä on kuitenkin 1/3 tuon ottamasta tehosta. Tämä menee helposti pienen kasaan. Tämä puristuu tosi mukavasti pieneksi möykyksi, ei vie paljon tilaa siellä matkatavaroissa. Tämä eristekerros on sellaista aerogeelillä vahvistettua Primaloft-materiaalia, jolla on ainakin tekstin mukaan paremmat ominaisuudet kuin untuvalla. Untuvatakissa on se ongelma, että jos untuva kastuu, niin se menettää sitä lämpöeristystehoaan, mutta tämmöinen keinotekoinen materiaali kastuessaan ei. Sitten tähän pintaan on ruiskutettu jo tehtaalla tämmöinen DVR, eli veden hylkimispinnote, jonka voi tietenkin uusia ihan kotikonsteinkin. Näin. Tässä takin tärkeimmät tekniset ominaisuudet ja lisätietoa tosiaan saa valmistajan sivuilta. Sieltä löytyy hyvät kokotaulukot ja informaatiota. Minun mielestä lämpötakki on tosi oleellinen osa moottoripyöräilijän arkea ja pyörämatkoja. Varsinkin täällä Pohjolassa, missä ajellaan aika paljon viileissä olosuhteissa. Totta kai hellekesällä, kun tietää, että lämpötilat illalla ja yölläkin on aika korkealla, niin tämmöistä välitakkia ei tarvitse ottaa mukaan. Mutta esimerkiksi jos minä lähtisin Norjan reissulle, niin kuin tässä nyt tulen hetken päästä lähtemään, niin aion ottaa tällaisen takin joka tapauksessa mukaan, koska käytäntö on opettanut se niillä kaikilla mun pitkillä ajoreissuilla, että kelit vaihtelee, saattaa tulla viileää, saattaa tulla sadetta, on toki hellettä joskus ollut ja auringonpaistetta, mutta niitä kurjimpia kelejä varten tarvitsee mukaan kuitenkin sitten jotain, joka tuottaa sitä lämpöä ajaessa ja toisaalta myös ajoturvallisuutta, koska jos koko ajaminen menee siihen, että kärvistelee kylmässä ja sormia paleltaa ja koko vartaloa sitten hetken päästä paleltaa, niin ei voi enää keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen palelemiseen, jolloin se ajaminen ja siihen liittyvät äkilliset tilanteet jää sitten helposti toiseksi ja huomaa, että siihen ajamiseen on turtunut, kun on niin kylmä. Mutta mukava, kun jaksoit olla tällä kanavalla tähän asti ja palataan asiaan tulevaisuudessa moottoripyöräilyaiheisilla videoilla. Muista tilata kanava ja klikkaa kellokuvakkeesta, niin saat ilmoituksen aina kun laitan uuden videon kanavalleni.